Ja onko tuo hajuaistikin, että se kehittyy vai istuu? Verrallaan 1000 kertaa hajuaisti, mitä sun ihminen on. Se on ihan käsittämätön jollain. Ruumiskoiratkin, sanoo, että voi kilometrin päästä tuolta vedellä. No, kato, ne etsii näitä kuppoja. Se kuulostaa näköisesti juosta. Jotenkin mä oon sotakomassa tehnyt jotain, mikä ei näy mitään. Jotain tällaisia. Tämä juhlasta. You always giving you mercy to live. Every morning when I wake up, I can't help but see your goodness and your love. And always keep saying with me, the Lord I thank you for the morning, for when I die. Nyt ei mene rytmi sekaisin. Follow dulu orangnya dulu. Olivia ja Liinus tulee mun kyydissä ja sitten noi menee alta ja sirpalakset. Ja me kokoonnutaan siellä rannassa. Kun te tuutte, niin mä kerron mihin tulkaa ensimmäiseksi. Siellä on semmonen niin grillikatos, kuuntelepa. Grillikatos, niin siihen me kokoonnutaan. Siellä on kaikenlaista jännää ympäristössä, mutta ei kannata jäädä mihinkään varrelle, vaan kannattaa mennä siihen grillikatokseen. Sieltä alkaa me kävelemään. Joo, Mari on teidän. Olla täydellisesti uskollisia. Mutta Jumala tahtoo, että me kuitenkin niillä lahjoilla niin uskollisesti palvata. Meidän helposti ihmisillä on vähän se taipumus, että me halutaan palvella niillä kaverin lahjoilla ja niillä kaverin ominaisuuksilla. Mutta Jumala haluaa, että me nimenomaan omina itsenämme ja niillä vahvuuksilla, mitä meillä on, niin käytetään niitä ja niillä palvellaan. Koska usein jos me pyritään niillä, mitä kaverilla on, niin siitä ei pitkän päälle tule mitään ja se meidän elämä käy raskaaksi. Ja kun me uskollisesti toimitaan siinä, että me ei haahuilla sinne ja tänne, niin me saadaan myös niin omaan elämään suurin tyydytys siitä, että me Kuka olisi teidän mielestä ollut uskollinen? Se voi olla joku teidän perheessäkin. Ketkä on toisilleen uskollisia teidän perheessä? Tai se voi olla koulussa tai se voi olla Raamatussa tai se voi olla...
joku muu jokin. Voi laittaa yhden minä. Ei saa. Käy hakelin tästä, niin mä Äänestyksessä niin mennään tonne päin, noin helposti. Nyt on Luukas käyty. Mikä on Noan? Joo, Noana. Sitten heitää Otetaanko mekin vain tästä lasten? annetaan lasten. Joo, okei. Sitten Se on vähän kova pallo. muistaako Liinus, mitä luki niissä? Luukas oli, joo. Muistatko muuta? Hei. No. Altti heittää. Kellä Altti heitti? Marille. Alkoi M-kirjaimella. Ajalta. Emme tiedä, Muistaako Olivia ja Matti, jos ei muista. Mitä on sanottu? Kiitä toi. muistaako Toivo mistä? Ala suuri, voimakas, mahtava, mikään ei mahdotonta. Onko Jumala suuri, voimakas, mahtava, mikään ei mahdotonta. Hänen on vuoret, hänen on laasarut, tähdetkin tehnyt hän on. Hänen on vuoret, hänen on laasarut, tähdetkin tehnyt hän on. Ei se haittaa. Ja sitten väkis on ota sä Noora nyt tästä. Tai hei, tänhän voi laittaa mallia tonne. Tän voi laittaa. Sinne, anna tästä. Mä otan tuosta muutaman mansikan päälle. Joo. Otat sieltä ja keikauta tästä siitä. Ilpasta tässä vaiheessa sinne mustikkametsäliin kanssa. Menee sitten. Jännempää. Törmää lapsi siihen kaiteiden päähän. No ei se nyt enää törmää. Kerran päästetty irti ja ei sitten enää.